ilmoitettuna asiana myöskin etukäteisinformaatio tosi tuoretta, koska asiahan oli vasta viikko, itse asiassa viime tiistaina vasta kaupunginhallituksessa, eli uimahallihankeesittely. Ja tässä myöskin aluksi kiitoksia toimituspäällikkö Antti Aholle siitä, että hän reagoi tähän kuultuaan nimenomaan, että tämä on kaupunginvaltuustossa esittelyssä, niin kaupunkilaiset ja kaikki saivat tästä lauantaina varsin hyvän myöskin lehtijutun lukea. Mut nyt käydään sitten kaupunginarkkitehti Satu Reiskon esittely, mistä uimahallin hankeesittelyssä on pääpiirteettä on kysymys, mistä vaihtoehdosta ja mihin ratkaisuun ollaan päätyneet työryhmässä tai päätymässä. Niin, arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut, nyt tosiaan esittelen tässä uimahallihankesuunnitelmaa. Hankesuunnitelmaa lähdettiin tekemään sen takia, että muutama vuosi sitten tehtiin tuommoinen kuntoarvio, jossa sitten todettiin, että tämmöinen hankesuunnitelma pitäisi käynnistää välittömästi ja peruskorjaus tehdä pikaisesti. Hankesuunnitelmassa on vähän kartoitettu sitä, että mistä nämä kävijämäärät koostuu. 130 000 on arvioitu tälle vuodelle kokonaismääräksi kävijöissä. Ja niin kuin noista ympyröistä nyt näkyy, niin siinä niin kuin noi aikuiset ja eläkeläiset on niin kuin suurin käyttäjäryhmä tuolla uimahallissa ja myöskin sitten kuntosalissa. Sitten nämä opiskelijat, lapset, on oikeastaan sitten pienempi käyttäjäryhmä. Käyttäjäpalautetta kysyttiin useampaan otteeseen. Me käytiin käyttäjäryhmien, eli seurojen, eläkeläisten, ryhmäohjaajien ja muiden tämmöisten palveluntarjoajien kanssa tämmöinen kysely ensin ja sitten keskustelutilaisuus. Sitten oli myöskin kuntalaiskysely netissä ja kouluilta haettiin palautetta ja myöskin sitten uimahallin henkilökunnalta. Ja siellä tuli monenlaista palautetta ja ihan tämmöisiä yksityiskohtiakin, missä olisi parannettavaa tai korjattavaa, mutta oikeastaan se suurin ja tärkein viesti oli se, että tarvitaan vaan tavallinen uimahalli, että kuntalaiset ei kaipaa oikeastaan mitään sellaista ihmeellistä, että kunhan olisi vain tilaa eri käyttäjille, ja siellä nousi esille muun muassa nämä vesijuoksijat, jotka sitten tarvii niin kuin oman tilan, että jää tilaa sitten muillekin käyttäjäryhmille. Ja sitten tällaista niin kuin uimakilpailujen järjestämismahdollisuutta. Hankesuunnitelmassa tutkittiin 4 eri vaihtoehtoa. Meillä oli 2 peruskorjausvaihtoehtoa. Ensimmäinen semmoinen, että korjataan ihan siltä nämä, mikä tämä nykyinen on. Ja tuo toinen peruskorjausvaihtoehto oli sellainen, missä sitten tehtiin pieniä toiminnallisia muutoksia. 2 muuta vaihtoehtoa oli uudisrakennuksia. Ensimmäinen oli tämä nykyisen mukaisilla toiminnoilla tehty uudisrakennus, ja sitten toinen vaihtoehto oli sitten tämä toiveiden tynnyri, eli siellä sitten käsiteltiin näitä palautteessa tulleita erilaisia toiveita ja sen mukaisia niin kuin ratkaisuja. Ja tuossa näkyy nyt sitten hinnat näiden vaihtoehtojen välillä ja sitten myöskin tuo elinkaarikustannusten vertailu. Ja niin kuin tuosta huomaa, niin tuo peruskorjaus tai sitten uudisrakennus nykyisillä toiminnoilla, niin ne on hinnaltaan suurin piirtein samanlaisia. Sitten tämä toiveinen tynnyri on sitten se vähän kalliimpi vaihtoehto. Ja toki tuon P1 ja P2, eli näiden uudisrakennusten välillä, vaihtoehtojen välillä, niin on sitten lukematon määrä erilaisia vaihtoehtoja, jossa hinta määräytyy sitten sen mukaan, mitä valintoja tehdään. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin elinkaarikustannusten osalta niin selkeästi erottuu tuolta tuo alimmainen viiva, eli 40 vuoden ajalta tämän P1-vaihtoehdon, eli tämä uudisrakennus nykyisillä toiminnoilla, niin sen elinkaarikustannukset on kaikkein matalimmat.
Tuossa vähän taulukkoon aukaistu sitä, että mistä nämä elinkaarikustannukset kaiken kaikkiaan tulee. Siellähän on rakentamiskustannus, lämmitys, sähkö, kiinteistöhoito ja sitten nämä erilaiset kunnostamistoimenpiteet eri ajanjaksoilta. Ja sitten myöskin nämä lopputoimenpiteet, että jos joskus kohde joudutaan purkamaan. Ja tuosta ne sitten niin kuin muodostuu kaiken kaikkiaan nuo kustannukset. Ja sitten on vertailtu myöskin näitä energiakustannuksia erilaisilla hintaluokilla. Tarkempia tutkimuksia tehtiin vielä tänä syksynä. Allasrakenteiden tutkimuksen tuo tulos oli se, että siinä suositellaan tällaista kattavaa rakennetutkimusta altaiden ollessa tyhjillään ja ihan siellä peruskorjauksen yhteydessä, että voidaan tehdä riittävä määrä sitten moneen kohtaan niitä kairauksia ja että saadaan semmoinen kattava kuva. Ja riskinähän tässä tietysti on se, että sieltä selviää sitten se mittava korjaustarve ja sen mukana tuomat kustannukset, joita ei ole osattu ennakoida. Toinen tämmöinen tutkimus tehtiin ulkoseiniin ja sokkelirakenteisiin, ja sen mukainen suositus on se, että ennen peruskorjausta nämä seinärakenteet pitäisi tiivistää, eli siellä selkeästi on näkyvissä tällaista mikrobikasvustoa, ja sitten peruskorjauksen yhteydessä tämä ulkokuoren tiiliverhouksen ja sokkelin sekä eristeen purku ja uusiminen pitäisi sitten tapahtua. Sitten me vertailtiin uudisrakennukselle erilaisia sijoitusvaihtoehtoja. Meillä oli 6 eri vaihtoehtoa. Tämä nykyinen tontti, sitten sote-kampus, Navitas, Päiviösaaren koulu, keskuskenttä ja Joutenlahti. Pahoittelen, että nuo kuvat ei näy kovinkaan selvästi tuosta, että tämä on nyt ihan tekniikasta kiinni. Ne näyttää vähän paremmalta ruudulla, mutta sitten kun ne heijastaa tuonne seinälle, niin niitä ei ikävä kyllä saada näkymään kovin hyvin. Mutta kaiken kaikkiaan, niin kuin noissa kuvissa nyt näkyy sitä, että minkälainen se massa tulisi olemaan. Nykyisen tontin osaltahan tietysti on niin kuin selkeästi nähtävissä se, että niin kuin ihmiset osaa sinne ja se on hyvien liikenneyhteyksien varrella. Ja sote-kampuksesta löytyisi sitten synergiaetuja kuntoutukseen ja sitten myöskin rakennusta ja tekniikan ylläpitoon, mutta ehkä haittapuolena tässä on se, että nyt sitten tämän soten kuvioista ja sote-kampuksen niin kuin rakentamisen ajankohdasta meillä ei ole mitään tietoa ja nyt sitten uimahallin täytyisi sitä jäädä odottelemaan. Navitaksen tontti, edelleenkin sijainti ihan hyvä, ja synergiaetua löytyisi sitten aulapalveluista, ruokalapalveluista, kokoustiloista, toimistoista, ja sitten myöskin tätä pystyisi hyödyntämään talviuinnissa ja sitten tämmöisenä järviuima-altaana, eli toimintaa pystyisi laajentamaan. Tässä olisi selkeästi niitä etuja. Ja yleensä niin kuin Päiviösaaren elinvoiman kannalta niin nämä 3 vaihtoehtoa, tuo Päiviösaaren koulu, mikä on seuraavana, niin se mukaan lukien, niin on se hyvä puoli, että säilyttäisi pikkasen tätä elinvoimaa, mitä Päiviösaaressa tarvitaan. Ja sitten myöskin Päiviösaari on meillä ainut paikka, missä kaikki linja-autolinjat kulkee niin kuin tämän alueen kautta. No sitten tämä Päiviösaaren koulu tässä vielä. Hyvänä puolena se, että tälle tontille löytyisi käyttöä, ja sitten ehkä haittapuolena nostaisin esille sen, että nyt sitten jos tätä tarvitaan väistötilana muun muassa Könönpellon koulun saneerauksen yhteydessä, niin sitten tämä uimahallihanke pitäisi jättää odottamaan niin kuin sitä ajankohtaa. Keskuskentästä hyvänä puolena tästä löytyy myöskin synergiaetuja, eli näitä uimahallin tiloja ja uimahallin pukuhuonetiloja pystyisi sitten käyttämään hyväksi myöskin nämä kentän käyttäjät, mutta haittapuolena sitten se, että se veisi aika paljon tilaa tuosta keskuskentän alueesta ja sitten supistaisi niitä toimintoja, mitä siellä tällä hetkellä on. Ja viimeisenä Joutenlahti.
Joutenlahti, jossa sitten meillä on tämä vetovoimakeskushanke. Siellähän tilaa löytyisi paljon ja aika keskeinen ja hyvä sijainti sinänsä, mutta tämäkin sitten pitäisi joko odottaa sitä vetovoimakeskuksen kokonaishanketta, tai sitten se supistaa sen alueen käyttömahdollisuuksia, jota ei pystytä tietysti ennakoimaan, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja tuossa sitten vielä ihan tämmöisenä yhteenvetona niin on tehty tämmöinen SWOT-analyysi näistä eri sijaintivaihtoehoista ja vähän haarukoitu sitä, että mitä missäkin on niin kuin hyviä ja huonoja puolia ja mahdollisuuksia ja uhkia. Ja niitä tärkeimpiä tuossa jo äsken sitten toin noiden alueiden kohdalla esille. Meillä oli tässä ohjausryhmä, joka kokoontui tuossa lokakuun 20. päivä, ja ohjausryhmä yksimielisesti esittää, että valittaisiin tämä uudisrakennus P1-vaihtoehto sillä lisukkeella, että se tehtäisiin 8-rataisena. Se mahdollistaisi ne uimakilpailut, eli lisäisi sitä toiminnallisuutta, ja sitten uimakilpailujen lisäksi tietysti tulisi tilaa erilaisille käyttäjäryhmille, eli erilaisille toiminnoille. Ja elinkaarikustannukset on nimenomaan tämän uudisrakennuksen taustalla ja sen perusteena. Ja toiseksi ohjausryhmä esitti sitä, että uimahalli sijoitetaan tai tämä uudisrakennus sijoitetaan nimenomaan Päiviönsaareen tämän elinvoimaisuuden takia. Ja tämän tarkastelun perusteella ohjausryhmä päätyi esittämään tätä Navitaksen tonttia. Ja siinä oikeastaan ne perusteet oli se, että siinä on niitä merkittäviä synergiaetuja, jotka sitten vaikuttaa kustannuksiin ja vaikuttaa toimintoihin. Ja tässä oikeastaan sitten lopuksi tämä, että nyt sitten kun täällä tämä esittely on viety läpi, niin nyt tehdään sitten esitys, joka kulkee tuosta lautakuntien kautta ja tulee valtuustoon vielä sitten päätettäväksi tämän vuoden puolella. Koska siellä talousarviossa ensi vuodelle, niin siellähän on esitys sitten tämän uimahallin rakennussuunnittelusta. Ja silloin meillä, jos näin päätetään, että rakennussuunnittelua lähdetään viemään, niin toki täytyy tietää, että mitä suunnitellaan. Ja rakentaminen olisi mahdollista silloin 2018, ja sinne taisi olla se avustuskin jo meillä olemassa. Siinäpä lyhykäisyydessä. Kiitoksia jälleen hyvästä esityksestä. Ja meillä on nyt niin kuin kiteytettynä tämän hyvää työtä tehneen valmisteluryhmän ja lopputulema, joka ei ole siis kaupunginhallituksen esitys. Täytyy muistaa, että viime viikon tiistaina on kaupunginhallitus saanut tästä esittelyä, ja nyt halusimme varmistaa, että näin nopeasti myös valtuusto tästä kaikkia kaupunkilaisia kiinnostavasta asiasta saa perustiedot. Mutta toki nyt on käytettävissä aikaa myös kysymyksiin valmistelua koskien. Täällä on myös valmistelutyöryhmän jäseniä, jotka tarvittaessa voivat sitten myös kommentoida. Nyt ei minun taululta näy, että onko kysymyksiä, mutta ihan niin kuin Tuominen olisi painanut nappia. Tuominen oli painanut nappia. Arvoisa puheenjohtaja, ja kerkisin vielä ensimmäisenä, kun etupenkissä olen. Niin olisin kysynyt sitten tässä itse rahoituspuolesta, koska sehän tulee olemaan meillä kaupungilla myös merkittävä kysymys, miten nämä investoinnit hoidetaan rahoituksellisesti. Onko koskaan missään muualla toteutettu ratkaisua, joka olisi leasingipohjainen ratkaisu? Sopiiko Satu ja myös kaupunginjohtaja siltä osin, kun tarvii ottaa ylös kaikki nämä kysymykset ja sitten kerralla pääsee vastaan. Valtuutettu Rostrum. Kiitoksia. Lähinnä kiinnostaisi kuulla vähän noista perusteista koskien tätä sijaintia, kun siellä oli esimerkiksi keskusteltiin joko Navitaksen sijainti tai sitten Kuoppakangas. Et minkä takia Kuoppakankaassa oli esimerkiksi laitettu huonot liikenneyhteydet yhdeksi perusteeksi. Meillä on kaikki koulut siellä ja erittäin paljon käyttäjiä kuitenkin sillä alueella asuu, ja se on aika keskeisellä paikalla kaupunkiin nähden, kun miettii mistä paikasta tahansa. Niin. Ja rohkenen epäillä, että siinä vaiheessa, kun tuo Päiviönsaaren koulu lakkaa olemasta, niin siellä liikenneyhteydetkin vähän huononee sillä alueella. Tämä on vain sellainen oletus, en tiedä tosin mitä on sovittu, niin
että mikä paino siinä keskustelussa tuonne Navitaksen suuntaan, eikä suinkaan koulujen ja näiden kampusten suuntaan, mitä siellä on? Valtuutettu Paananen. Arvoisa puheenjohtaja, Varkaus on tämmöinen teknologia- ja energiaosaamisen kaupunki. Kiinnostaisi tietää just tämän uudisrakennuksen osalta, että sisältyykö näihin mataliin elinkaarikustannuksiin aurinkosähköjärjestelmän käyttö. Valtuutettu Kujanpää. Arvoisa puheenjohtaja, kysyisin tuossa Navitaksen sijainnista, kun siinä oli yhteys, että siinä on infrayhteyttä, kahvio tai ruokailu tai infoasioiden suhteen, mutta eikö se rakennus, mikä siihen on suunnitteilla, niin kuitenkin sijaitse erillisenä rakennuksena. Mitenkä se nyt kahviot ja infot ja muut niin kuin yhdistyy tähän Navitaksen infraan, että siitä ihan tarkennusta vähän. Valtuutettu Olli. Joo, kiitos puheenjohtaja. Haluan ihan aluksi kiittää työryhmää ja nimenomaan Satu Reiskoa, Jukka Koskista ja Esko Räntilää. Oli erittäin mielenkiintoista ja hyvä olla tämmöisessä työryhmässä mukana, joka toimi mun mielestä ihan ihanteellisesti, että ollaan tekemässä hankesuunnitelmaa ja niin kuin tiedetään monesta meidän hankinnoista, että kun on hyvin hankesuunnittelu tehty, niin siitä on hyvä lähteä jatkaa, jos näin päädytään. Se, että meillä oli tämmöinen Sokopro-projektisuunnitteluohjelma, jossa meitä maallikkoja piettiin koko ajan ajantasalla reaaliajassa ja saatiin ottaa kantaa, että erittäin hyvin tähän saakka toteutettu. Se, että ehkä muutama kysymys, vaikka on tuossa työryhmässä ollut, niin meillä on siellä talousarviosuunnitelmissa sitten se suunnitteluraha alustavasti, jos lähdetään etenemään, niin se on tämmöinen, oliko se nyt 800 000, niin mulla kävi vaan mielessä, että onko se vedetty hatusta vai missä on rajapinnat, että mihin saakka sitten suunnittelutyö tehdään tällä 800 000 ennen kuin lähdetään sitten kenties sitä toteuttamaan. Et sen avaaminen on varmaan tärkeää vielä tuossa ennen kuin päädytään sitten budjetista. Ja tuo sijainti, niin meillä oli kovasti innovatiivista keskustelua ja päädyttiin Päiviönsaareen, mutta ehkä näihin muutamaan kysymykseen vähän vastaustakin, että näitä synergiaetuja, että tuossa säästetään nimenomaan toimistotiloja, säästettäisiin tässä Navitas-ratkaisussa toimistotiloja plus vastaanottotiloja ja sitten tämä Päiviönsaaren alue, kun meillä on Vekaravarkautta ja meillä on siinä talviuimalaa ja meillä on Navitaksen rannassa laituri ja sitten tämä kesäjärviuintimahdollisuus ja niin edelleen, niin siihen voi matkailun ja liikunnan ympärille niin tehdä paljonkin sitten yhteistä hyvää. Samoin se, että monella on mielessä se, että miksi tämä ei laiteta sinne koulujen lähelle, mutta yllättäen käyttäjäkunta on hyvinkin monitahoinen ja lapset, nuoret ei ole se meidän pääkäyttäjä ja se, että vaikka kouluiltakaan ei tulla jatkuvasti sinne uimaan ohjatusti, toki sinne voi mennä sitten halutessaan omalla ajalla. Oikeastaan tässä nyt toi mun kysymys, kiitosten kerran, niin se 800 000 käyttö ja aukaisu, niin kannattaa varmaan köyhässä kunnassa miettiä. Ja samoin sitten, jos lähdetään etenemään, niin toki se on tässä mahdollisuudessa, mitä nyt ohjausryhmä esittää, niin on se mahdollisuus, että ei ole vielä päätetty, että kuka sitä kenties rakentaa ja kuka sitä kenties ylläpitää. Mutta minun mielestä tärkein liikuntalaji järvi Suomessa on uinti, ja meidän täytyy tämä mahdollisuus järjestää jatkossakin. Kiitos puheenjohtaja. Olisin kysynyt sitä, että kuinka nopeaa ja välttämätöntä, tai kuinka paremminkin näin päin, että jos on aivan välttämätöntä purkaa, kuinka nopeasti se tapahtuu, onko se mahdollista venyttää sitä, ja kaiken kaikkiaan, mitä sen paikalle sitten tulisi, onko sitä suunniteltu. Muuten Navitas kyllä kuulostaa aika hyvältä. No niin, nyt on vielä tullut vielä sanan jälkeen kaksi. Ei ole tarkoitus keskeyttää, mutta pyritään tiivistämään. Valtuutetut Lampri ja Pulliainen sovittaneet, että sitten mennään listalle. Valtuutettu Lampri. Herra puheenjohtaja, jos tässä nyt vähän muistellaan vanhoja eikä kovin vanhoja asioita, niin Valtterin koulua kun lähdettiin suunnittelemaan, niin jossakin vaiheessa puhuttiin 5,4 miljoonasta ja kas kummaa, taitaa olla yli 8 miljoonaa sitten, millä se pitäisi rakentaa. Tässä yhteydessä varoittaisin siitä, että nyt kun lähdetään tätä
asiaa viemään eteenpäin, niin tuo on kovin mukava summa tulla ne 10 miljoonaa, mutta minun mielestä se vaatii tämä esisuunnittelu sellaista tarkkaa paneutumista tuo asia, että käydään tarkasti läpi, mitä suunnitellaan ja tehdään se kunnolla. Se vaatii rahaa, mutta ilman sitä rahaa, niin sieltä tulee taas torso kertaalle. Olisin sitä mieltä, että ensi vuoden budjettiin todella varataan sellainen rahamäärä, jolla varmasti suunnittelu sit onnistuu ja ei tarvita jälkeenpäin selitellä mitään. Valtuutettu Pulliainen. Kiitos puheenjohtaja. Tuosta Kuoppakankaan kampuksen sijaan, että jos mikäli se olisi siellä, niin kieltämättä se kuulosti ensin hyvin houkuttelevalta, mutta sitten kun on nähnyt sen jo nyt Kuoppakankaalla olevan tämän tämmöisen tuonti- ja vientirumban, joka lisääntyy vielä pienten koululla, joka lisääntyy vielä, kun sinne tulee tämä yhdistetty Päiviönsaari, eli syntyy uusi Valtterin koulu. Ja toisekseen se, että se oli aika yllättävän pieni tämä koululais- ja opiskelijakäyttö. Se, että Päiviönsaari on keskeinen paikka, sinne on, se on tavallaan tasa-arvoinen paikka kaikille muille kaupungin osille. Sinne on Kuoppakankalta sama matka kuin Luttilasta, kuin Könönpellosta. Oppilaat ja koululaiset ja opiskelijat voi pyöräillä sinne. Ja kaikki mahdolliset linja-autot kulkee sitä kautta. Se oli kaikkien näiden käyttäjäryhmien ykkösvaihtoehtona. Ja sitten toisekseen tuo Kuoppakankaan puoli, niin Valtterin koulu ja se massiivinen oppilasmäärä tulee tarvimaan kyllä kaikki mahdolliset ulkoliikuntapaikat siinä Kuoppakankaan kentällä. Eli minä ymmärsin, että esimerkiksi Kaukalo olisi mennyttä. Ja toisekseen sitten, johan se vaatii valtavat parkkipaikat, niitä parkkipaikkoja tarvitaan jo tulevalle Valtterin koulullekin tosi paljon. Että sitten vielä uimahallin parkkipaikat siihen päälle. Elikkä ja sitten tuossa Navitaksen rannassa houkutti nimenomaan tuo järvenläheisyys. Siinä on valmis avantouimapaikka, sitä voi käyttää ja sitten toisekseen tämä kesäuimapaikkana ihan oikea järvi. Ja kiitoksia, erittäin hyvää työtä teitte. Oli mukava olla tämmöisessä porukassa mukana. Ei tarvii koko ajan kysellä, kun sai kaiken kysymättäkin sen tiedon. Kiitos. Kiitos kysymyksistä ja nyt sitten kaupunginjohtaja ja kaupungin arkkitehti. Kaupunginjohtaja aloittaa. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Vastaan tuo Esa Tuovisen ja Virve Olli ja sitten kysymyksiin. Näitä eri rahoitusmalleja, uimahalleja on tehty eri rahoitusmalleilla, se on tiedossa. Ja nyt meidän tuossa kaupunginjohtajan käsittelyssä olevassa talousarvioesityksessä laadittu siitä, että ensi vuoden talousarvio varattaisiin tämä suunnittu määrä 800 000, se on tullut teknisen lautakunnan esityksenä ja tosissaan ensi viikon maanantaina tiistaina käydään investointeja läpi kaupunginhallituksessa ja siellä sitten on mahdollista tarkentaa myöskin sitä summaa. Sen tarkemmin en osaa eritellä, onko se oikea vai väärä tai liian pieni lähinnä. Mutta ajatus meillä kuitenkin on se, että se säilyisi tämä suunnittu raha ensi vuoden talousarviossa ja sitten päättäisimme jossain vaiheessa alkuvuodesta sen, että tuleeko se kaupungin taseeseen vai eikö tule. Nämä selvittelyt on vielä kesken, eli tämän talousarvioesityksen emme sitä ratkaisua tai esitystä saa, mutta minusta siinä kaikki vaihtoehdot oikeastaan kannattaa jättää avoimiksi. Ja sitten vielä tästä 10 miljoonasta, mistä Lamberi puhui, niin tämä Valtterin koulun opetushan oli se, että niitä määrärahoja ei vedetä tai kustannusarvioita vedetä hatusta, vaan tehdään hankesuunnitelma. Ja nythän tässä on toimittu sillä tavalla, että hankesuunnitelma on valmis ja sitä Satu tuossa esitteli. Kyllä nämä summat aika luotettavia pitäisi olla. Kiitos. Ja Satu Reisko, ole hyvä. Joo, kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Aika moneen kysymykseen tuossa jo tulikin vastaus, mutta vähän varmaan tässä toistelen samoja vastauksia. Tuon Kuoppakankaan osalta, niin tosiaan nämä liikenneyhteyden ongelmat, niin ne johtuu siitä, että siellä jo koulu ruuhkauttaa jonkun verran sitä ympäristöä, ja sitten ajateltiin, että nämä uimahallin liikkujat, plus sitten, että siellä on kentällä aika ajoin sitten tapahtumia, jotka ruuhkauttaa sitä, niin se oli niin kuin se syy, minkä takia katsottiin, että liikenneyhteydet on enemmänkin heikkous kuin vahvuus sillä alueella.
Ja Navitasta ei ole sen kummemmin erityisesti painotettu, vaan ne on löytynyt sitten ton arvioinnin vertailun kautta ja siellä on löydetty selkeästi niitä hyviä puolia sen verran enempi kuin näistä muista ja siksi on ohjausryhmä sitten päätynyt esittää sitä vaihtoehtoa. Aurinkosähkö tai muita tällaisia vastaavia energiavaihtoehtoja niin ei ole tässä elinkaarikustannuksissa erityisesti huomioitu, mutta ne on toki mahdollisuus siellä, sit kun lähdetään siihen tarkempaan suunnitteluun, niin miettiä tällaisia hyviä vaihtoehtoja. Ja sieltä löytyy sitten varmasti muitakin sellaisia asioita, etuja, joita pystytään niin kuin hyödyntämään, jolla saadaan vielä sitten niin kuin tarkistettua sitä hintaa niin kuin alaspäin. Ja Navitaksen yhteyteen tullessaan niin tuo rakennus ei ole erillinen rakennus, vaan se tulee tuohon Navitas ykkösen yhteyteen, jolloin silloin käynti tapahtuu sieltä sisäkautta ja silloin nämä infopiste voisi toimia muun muassa tämmöisenä lipunmyyntipisteenä. Ja se on katsottu, että niitä on hyvin monessa paikkaa, toki moni on kylpylä tai tämän tyyppinen rakennus, mutta se on vaan ohjauksesta sitten kiinni, että se toimii ihan mainiosti. Matka ei ole kuitenkaan pitkä ja käytävä on kohtuu suora sitten, mistä pääsisi tavallaan siihen uimahallin ovelle. Suunnittelumääräraha, niin se on, ei ole hatusta vedetty, vaan se on laskettu, arvioitu ihan pinta-alaperusteisesti. Ja siinä on tietysti otettu huomioon se, että uimahalli ei ole kuitenkaan tämmöinen ihan tavanomainen rakennus, vaan siellä on sitten tätä erikoistekniikkaa, joka vaatii sitten omaan erikoisalan suunnittelua ja sillä tavalla vähän enempi sitä satsausta siihen suunnittelupuoleen. Sitten että onko välttämätöntä tehdä jotain? No viimeisimmät kuntotutkimukset niin osoitti sen, että mitään sellaista niin kuin akuuttia päälle räjähtävää systeemiä siellä ei ole, eli mitään sellaista tulipalokiirettä ei ole. Mutta altaissa näkyy sisäpuolella ruostejälkiä, joka kieli siitä, että siellä on näissä betonirakenteiden raudoituksessa niin on olemassa jo korroosio ja se riski tavallaan siitä, että se alkaa niin kuin sieltä pullahella enempi, niin on olemassa, koska se näkyy jo joistakin kohdista. Mutta että ei nyt ihan kuitenkaan niin kuin tarvii heti olla niin kuin tekemässä jotain, tai että ei ainakaan käy niin, että uimahalli joudutaan sulkemaan, näin ainakin tämän hetken tiedon mukaan. Ja mitä sitten sen paikalle, kun se siitä puretaan, niin ainakin siinä yhteydessä, että jos tuohon Navitaksen yhteyteen tulisi sitten tämä uusi uimahalli, niin sehän tarkoittaisi sitä, että tuohon voitaisiin sitten yksi pysäköintialuetta tehdä. Mutta sitä ei ole nyt sitten sen tarkemmin vielä sitten suunniteltu ja mietitty, että mikä sitten se tulevaisuus on, mutta sitä pysäköintialuetta voisi sitten hyödyntää sitten tuossa Navitaksen tontilla muun muassa. Siinä oikeastaan taisi olla ainakin ne niihin kysymyksiin vastaukset, mitkä minä sain kirjattua. Kiitoksia kovasti ja uimahallihankkeen tämmöinen etukäteisesittely on päättynyt.